Saksan karjaani paimensin, en eksynyt konsaan mielään. Mä tiedän tuohoisat syöttöjä. Se on semmoinen kuin se on YouTubessa kuin Tina Sotilaat. Tämän päivän ensimmäinen merisotilaita teen tässä. Ensimmäiset ei useimmin onnistu, kun se muotti on kylmä, mutta katsotaan mitä tältä tulee. Tästä tuosta antaa se jämähtää vähän aikaa nuo pois. Ja me epäilen, että tänä ensimmäiset ei tuu. Vai ei tullut. Kaikki 3 onnistui ensimmäisellä kerralla. Tää on venäläisiä merisotilaita ensimmäisen maailmansodan ajalta. Ja niillä on hienot, niillä on merimieshatut ja tämä muotti on yli 80 vuotta vanha, antiikki muotti. Sain tän muotin, jos perikunta oli heittämässä roskiin niin pelastin sen sieltä ja sain tän sitten, että on ollut mulla 20 vuotta tämä muotti. Ja sitten nostetaanpa täältä pois nämä. Tästä sitten, nämä on kuumia vielä, että sitten noin ja sitten lopuksi vaan se valunpuhdistus, kun ne jäähtyy, niin ne on valukaulat katkotaan sitten pois tuosta ja sitten viilataan siistiksi viimeistellään. Ne vielä jäähtyvät aika pian. Sellaisia.